Moikka! Käydään tällä videolla läpi tämän vuoden ensimmäisen EKP-kokouksen erittäin mielenkiintoinen anti. Eli aloitetaan tärkeimmällä, politiikkalinja pidettiin täysin ennallaan. Eli talletuskorko on edelleenkin miinus 0,5%, ohjauskorko on 0%, ja näiden arvopapereiden osto-ohjelmien alasajo etenee joulukuussa viitoitetun askelmerkein. Eli tämän pandemian torjuntaan käytetyn PEP ohjelman ostot ne on laskeneet tuossa vuodenvaihteesta eteenpäin, ja PEP-ohjelman netto-ostot päättyy aiemmin ilmoitetusti täysmääräisesti sitten tuolla maaliskuun lopussa. Tämän jälkeen elvytysvastuu on tämän tavanomaisemman APP-ohjelman harteilla, jonka ostoja sitten vedetään pikkuhiljaa alaspäin tämän kuluvan vuoden aikana. Rahapolitiikkalausuntoon tehtiin yksi muutos. Nimittäin EKP ei enää vakuuttele valmiuttaan molemmin suuntaisiin politiikkatoimiin, vaan on vain valmis muuttaa politiikkaansa, jotta inflaatio vakautuu tuonne 2% tavoitetasolle. Tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että EKP:n talouskuva, inflaatiokuva on vahvistunut, ja sitä kautta keskuspankki valmistautuu rahapolitiikan normalisointitoimiin, ja käytännössä jättää sitten tuon lisäelvytyksen mahdollisuuden vähän niin kuin pois. Aikamoinen nyanssi, voisi sanoa, ei mitään merkittävää vaikutusta tuohon rahapolitiikkalausuntoon. No ennen tätä kokousta jo tiedettiin, että ei tulla tekemään mitään konkreettisia päätöksiä, ja senpä takia tämän kokouksen painopiste oli tuon keskuspankin inflaatiokuvan ja sitten tämän aggressiiviseksi muuttuneen markkinahinnoittelun puimisessa. Ja jos Lagarden edesottamuksia haluaisi kuvailla jotenkin, niin voisi käyttää tätä vanhaa mafioso-vitsiä, jossa isä kysyi pojaltaan, että miten koe meni, ja poika vastasi hyvin. 3 tuntia kuulustelivat ja mitään en kertonut. Nimittäin oli kyllä aikamoista kiamurtelua tuolla lehdistötilaisuudessa, ja Lagarde jätti kyllä markkinat arvaileen keskuspankin todellista tahtotilaa ja suunnitelmia todella voimakkaasti. Eli jos aloitetaan tästä inflaatiokuvasta, niin Lagarde joutui myöntämään, että inflaatio on yllättänyt voimakkuudellaan, ja kertoi myös sen, että tuolla korkokomitean jäsenistössä oli yksimielinen huoli siitä, että mihin suuntaan inflaatio on liikkumassa. Ja Lagarde joutui myöntämään, että inflaatio tulee tässä pysyy lähikuukausien aikana koholla. Inflaatioepävarmuus on merkittävää ja inflaationäkymät on selvästi liikkuneet kohti tuota keskuspankin keskipitkän aikavälin tavoitetta. Tästä huolimatta Lagarde edelleen painotti sitä, että inflaatio on pääasiassa tuota energiahinnoista kumpuavaa ja että inflaation ennakoidaan hidastuvan tämän kuluvan vuoden aikana. Mutta yhtä kaikki se EKP:n inflaatiolinja, siinä näyttää tulleen aika merkittäväkin muutos tuon joulukuun kokouksen jälkeen, ja keskuspankki on selvästi niin kuin herännyt näihin inflaatioriskeihin ja ottaa inflaatiokuvan tällä hetkellä aikaisempaa vakavammin. No sitten tosiaan tämä toinen iso teema oli markkinahinnoittelu ja miten Lagarde siihen puuttuu. Eli tilannehan on se, että EKP on aikaisemmin viestittänyt, että koron nostot tämän 2022 vuoden aikana on hyvin epätodennäköisiä. Tätä on toisteltu laajalla rintamalla, mutta markkina ei oikein ole uskonut tätä, vaan markkina on hinnoitellut jo ennen tätä korkokokousta tämän vuoden loppuun mennessä korkojen nousua ja aika reipastakin tuommoisen 70 korkopisteen 0,7% talletuskoron nousua tuonne ensi vuoden loppuun mennessä. No Lagarde haastettiin kovasti tuolla lehdistötilaisuudessa siitä, no mikä se keskuspankin korkonäkymä sitten on, aiotaanko korkoja nostaa vai ei. Lagarde ei oikeastaan ottanut tähän millään tavalla kantaa, vaan hän sanoi sitä, että hän tekee päätöksiä sitten kun nähdään uusia inflaatioennusteita. Inflaatioennusteet on keskeisessä roolissa tämän rahapolitiikkalinjan kannalta ja sitä kautta vähän niin kuin siirsi koko kysymyksen sivuun. Lagarde ei tällä kertaa painottanut sitä, että tämä markkinahinnoittelu on ristiriidassa EKP:n tämän oman viestinnän kanssa. Ja tämäkin on aika merkittävä muutos, koska vielä tuossa viime vuoden loppupuolella painotettiin sitä, että korkojen nousu tämän kuluvan vuoden aikana, niiden todennäköisyys on todellakin alhainen ja todennäköisimmin koronnostoedellytykset ei vielä täyty tämän vuoden aikana. Eli otettiin aika paljon ympäripyöreämpi lähestymiskanta tähän tilanteeseen. Lagarde kuitenkin vihjasi siitä, että mitkä on keskuspankin politiikan askelmerkit jatkossa.
Eli edelleen pidetään kiinni tästä niin sanotusta politiikan jaksotuksesta, mikä tarkoittaa sitä, että ensin ajetaan alas nämä arvopapereiden osto-ohjelmat, ja vasta sen jälkeen, kun arvopapereiden ostot on loppuneet, niin voidaan ruveta suunnittelemaan koronnostoja. Eli tästä pidetään edelleen kiinni. Mutta mitä EKP tulee tekemään, niin Lagarde jätti kyllä tosiaan markkinat täysin arvailee sitä. Ja tämä ruokki entisestään tämän korkokokouksen aikana noita koronnosto-odotuksia. Markkinat hinnoittelee tällä hetkellä ensimmäistä 10 korkopisteen koronnostoa elokuulle, tuollaista reilun 30 korkopisteen koronnousua tämän 2022 vuoden aikana. Eli koronnosto-odotukset voimistu entisestään. No EKP:n talouskuva on säilynyt positiivisena. Eli totta kai Lagarde myönsi sen, että omikron tulee vaikuttaa varsinkin tuonne palvelualojen tilanteeseen alkuvuoden aikana. Alkuvuoden kehitys tulee olemaan vaisun puolesta, mutta siitä huolimatta hän korosti sitä, että joka ikinen kerta näiden pandemia-aaltojen talousvaikutukset on jäänyt aikaisempia aaltoja vähäisimmiksi. Ja yleisesti ottaen voisi sanoa, että keskuspankki on aika luottavainen sen suhteen, että euroalueen talous toipuu tänä vuonna hyvään kasvuun tämän alkuvuoden kangertelun jälkeen. No jos ajattelee tätä EKP:n antia, eli sitä, että inflaatiokuvassa on tapahtumassa iso muutos, EKP näkee, että noiden inflaatiotavoitteiden toteutuminen on lähempänä kuin aikaisemmin, ja Lagarde ei sanonut juuta eikä jaata markkinoiden koronnostoista, koronnosto-odotuksista tai siitä, että mitä tullaan jatkossa tekemään. Niin kyllä tämmöisessä ympäristössä meidänkin on pakko ottaa vähän aggressiivisempaa linjaa tuohon EKP:n politiikkanäkymään. Ja me ennakoidaankin, että keskuspankki päättää nämä QE-ostonsa tämän vuoden lopussa, ja ensimmäinen koronnosto olisi luvassa sitten ensi vuoden maaliskuussa. Eli tässä menisi vielä kuitenkin hyvä tovi ennen kuin keskuspankki pääsee liikkuun korkojen osalta ylöspäin, mutta tämä koronnosto, mitä me povataan, niin se on tullut entistä selvemmin tuonne horisonttiin. Se ei ole ihan ajankohtainen vielä, mutta se on lähempänä kuin mitä me aikaisemmin odotettiin. Me aikaisemmin odotettiin ensimmäistä koronnostoa joulukuussa 2023. No toki korkonäkymiin liittyy edelleen merkittävää epävarmuutta ja voi olla, että meidänkään ennakoima koronnosto ei edes toteutu, mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että edellytykset koronnostojen suhteen on paljon paremmat kuin vuosikausiin. No, tähän samaan hengenvetoon pitää kuitenkin vähän toppuutella ja muistuttaa siitä, että vaikka EKP nyt tästä pääsisikin nostamaan korkoja, niin isossa kuvassa korot tulee kuitenkin pysyyn edelleen erittäin alhaalla. Eli korkoja ei varmastikaan tulla nostamaan mitenkään kovinkaan aggressiivisesti, mutta pikkuhiljaa pyritään mönkiin tuolta negatiivisilta tasoilta kohti sitten positiivisia lukemia tai edes tuota nollalukemaa. No mitä markkinareaktioita nähtiin tämän EKP:n kokouksen aikana? No nähtiin ensinnäkin se, että korot lähti nousuun. Tuon keskuspankkihinnoittelun kiristymisen myötä korot nousi laaja-alaisesti, niin lyhyet korot kuin pitkät eurokorotkin ja jopa aika reippaasti. 2 vuoden koronvaihto, sopimuskorko nousi yli 10 korkopisteellä, joka on kuitenkin todella reipas liike tuommoiselle korolle, joka on pitkään polkenut, ei nyt ihan paikoillaan, mutta kuitenkin aika kapeissa vaihteluvälissä. Pitkissä koroissa tosiaan nähtiin myös nousua, ja mitä nähtiin, niin oli se, että maakohtaiset korkoerot leveni. Eli kun markkina tulkitsee niin, että EKP ei jatkakaan niin elvyttävällä linjalla kuin aiemmin odotettiin, niin silloin näiden reunavaltioiden, käytännössä etelämaiden, eli Espanjan, Portugalin, Italian, Kreikan valtionlainan korot nousee voimakkaammin kuin sitten pohjoisten maiden. Euro-dollari, siinä nähtiin selvää nousua, eli euro sai virtaa EKP:n haukkamaisuudesta, ja tuo euro-dollari tosiaan nousi noista lukemista, jotka on ollut nyt jo aika alhaisia tässä tovin päivää. Eli EKP-haukkamaisuus tuo vastapainoa sille, että Fedkin on tässä etenemässä hyvin nopealla aikataululla rahapolitiikkalinjansa kiristämisen suhteen. No miten sitten osakemarkkinoilla pitäisi ajatella tästä EKP:stä? No ensinnäkin se pitää muistaa, että linja EKP:n osalta on kohti rahapolitiikan normalisointia ja rahapolitiikan kiristämistä, mutta kyllähän korkotasot tulee täällä Euroopassa pysyviä pidemmän aikaa alhaalla, mikä tukee osakemarkkinoiden kehitystä, ja korkotasot ei ole semmoisia, että ne rupeaisi tukahduttaa noiden yritysten tuloskuntoon, jolloin kyllä edelleenkin sieltä osakemarkkinoilta on luvassa ne parhaat tuotto-odotukset. Totta kai heiluntaan pitää varautua,
tämmöisessä ympäristössä, jossa keskuspankki kiristää rahapolitiikkaa, mutta kun ottaa huomioon sen, että täällä euroalueella on paljon noita arvoyhtiöitä, jotka on hinnoiteltu hyvin maltillisesti, keskimäärin osakemarkkinan arvostuskerroin on hyvin lähellä historiallisia lukemia, niin ei tässä pitäisi siinä mielessä olla mitään isoa hätää, vaan voi suhtautua varsin rauhallisesti tähän tilanteeseen. No, askelmerkit tästä eteenpäin on selvät, eli maaliskuun kokous, jolloin EKP julkaisee päivitetyt kasvu- ja inflaatioennusteet tulee olemaan todella merkittävä, koska Lagarde viitotti siihen suuntaan, että silloin hänkin voi tehdä vähän niin kuin räväkämpiä ennakointia sen suhteen, että mihinkä politiikkalinja on menossa. Eli se kannattaa ympäröidä tuota kalenterista jo tässä vaiheessa. Näillä askelmerkeillä jäädään odottelemaan seuraavaa EKP:n kokousta. Kiitos.